Eli Joensuun seutukirjasto on ollut mukana nyt Improve-hankkeessa varmaan parin vuoden ajan. Ja suurin hyöty, mikä meille on ollut ja oppi, on ollut nämä tällaiset striimaustilanteet. Meillä on aikaisemminkin yritetty niitä, mutta meidän oma tietotaito ei riitä siihen, että me voitaisiin niin kuin kokonaisuus hallita kunnolla. Seutukirjastoon hankittiin hubletit, eli ne tarkoittaa tällaista niin kuin tablettiasemaa. On 6 tabletin pesä, ja nämä hankittiin meille nyt viime keväänä. Ja siinä sitten mietittiin, että miten me markkinoidaan niitä kaikkein parhaiten. Ja siinä tuli sitten Improve-hanke niin kuin avuksi. He myös niin kuin näki tavallaan sen potentiaalin sitten kirjaston ulkopuolisena, että mitä kaikkea niillä hubleteilla voi tehdä. Toivotaan kyllä, että hanke saa jatkoa, koska tämä on nyt vasta alkua. Me tiedetään, mitä meillä puuttuu ja mitä me tarvitaan lisää.